Hyvä kysymys. Olet siis optimoinut verkkosivusi hakukoneita varten ja silti olet nyt huomannut, että liikenne ei enää kasva entisen tahtiin ja löydettävyys takkuilee. Ei, se ei johdu siitä, että se on kuollut. Se johtuu siitä, että hakukoneoptimointi ei enää yksin riitä. AI on nimittäin muuttanut sen, miten ihmiset hakee tietoa ja ennen sinäkin hait sieltä Googlesta ja klikkailit linkkejä ja löysit etsimäsi. Nyt sinä menet johonkin tekoälyalustaan ja saat sieltä suoran vastauksen. Eikä välttämättä koskaan enää käy niin, että klikkaisit sinne verkkosivulle. Siksi se sinunkin liikenne laskee, koska kuhina on siirtynyt toiseen paikkaan. Niin, nyt on tavallaan ne 3 pelikenttää, joissa yrityksen pitää olla mukana, pitää tietää, ymmärtää ja pitää olla myös aktiivisesti mukana, että löydettävyys ja liikenne saadaan kuntoon. Se eka pelikenttä on SEO, edelleen se hakukoneoptimointi. Se on perusta. Löydä minut. Tekninen kunto, avainsanat, sisältöstrategia. Mikään ei ole muuttunut. Se toka peli on nyt AEO. Se tarkoittaa, että valitse minut vastaukseksi. Ja tämä tarkoittaa silloin FAQ-sivuja, kysymysvastausrakenteita, seemamerkintöjä. Eli ylipäätänsä sinä teet tekoälylle helpoksi poimia juuri sinun vastauksesi. Voi olla, että nykyinen sisältösi kannattaa vain hieman uudelleen kirjoittaa. Sitten se toimii. No 3. pelikenttä, mikä pitää hallita, on se, että on tämä GEO. Ja se taas tarkoittaa sitä, että siteraa minut asiantuntijana. Tässä sinä rakennat asiantuntijabrändiä. LinkedIn sisällöt, tutkimukset, vierasartikkelit, maininnat eri alan medioissa, kolmannet osapuolet, kaikkea sellaista, mitä tekoäly voi siterata luotettavana lähteenä. Ja se on totta, että perinteisessä haussa voitti se, joka pääsi Google-ekasivulle. Nyt tässä tekoälyhaussa voittaa se, jonka sisältö löydetään, ymmärretään ja johon luotetaan niin paljon, että se mainitaan ja sitä lainataan. Ja kun näin on, niin se liikenne verkkosivuille näiden tekoälyhakujen kautta lähtee myös silloin kasvuun. Koska tutkimusten mukaan tilanne on ainakin se, että ne tulijat on 4-6 kertaa enemmän ostohousut-jalassa. Eli tässä tapauksessa laatu korvaa määrän. Ja tilanne on tosiaan se, että nyt jokaisen yrityksen pitäisi olla samaan aikaan aktiivinen näillä 3 eri pelikentällä. Ja mestari on se, joka hallitsee nämä 3 aluetta. SEO, AEO ja GEO.